Ja seuraava vaalikonekysymys tai oikeastaan teema, eli julkisia varoja ei pidä käyttää yksityisiin terveyspalveluihin tai sitten hyvinvointialueiden kannattaa ostaa nykyistä enemmän palveluita yksityisiltä yrityksiltä. No itse asiassa tein opinnäytetyön Haakaheliään noin 15 vuotta sitten ja siinä opinnäytteessä haastattelin kuntapoliitikkoja ja virkamiehiä, että miten yritysten markkinointi heidän palveluistaan otetaan vastaan ja minkälaista se kannattaisi olla. Mutta itse aiheeseen, että pitäisikö ostaa nykyistä enemmän yksityiseltä, niin mielestäni ei. Jos on olemassa jo kunnallinen toimija, minkälainen signaali siitä sitten tulee, jos ei luota omaan kunnan yhtiöön? Entä terveyspalvelut? Miten tässä Kela-korvausasiassa kävi? Kun Kela-korvauksia korotettiin, niin ne maksut valui sitten korkeampiin käyntimaksuihin ja se ei sitten olekaan toiminut lainkaan niin kuin, julkisen talouden kannalta ainakaan positiivisesti. En usko, että hyvinvointipalveluissa kilpailu luo yhtään parempaa palvelua.